täällä peliona. Kuuntele, kuuntele. Täällä ku kanapeli. Tää helvettiä. Pelaat sä sitä? Joo. Joo. Mitä helvettiä. Tuossa päätä jätkä. Kuolkaa. Huh? No, no, please. You must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time. I can't let... You don't know what I've seen. You can't possibly understand or comprehend. Oh, God! Auto täällä. No joo. Mitä helvettiä? Mä jään tänne hissiin. Miks? Mä tiiä, se vaan meni kiinni. Pää. Ui helvetti! Siinä ei kannata varmaan tippua. Joo, mut kiva tuntuu. Joo, se! Joo, mä sain haulikon. Ja juokse. Jaa, makka. Mä tapoin sen jo, mä tapoin sen jo. Ai, täällä toinen. Mä usun läskiin. Turpakii. Ja puhuu vieläkin, saatana. Ei puhu mulla, mutta se hiti iso. Vittu mit, ei. Tuli ainut selviytyä, me tapettiin se. Tuli kotona. Ei vaan selviytyä enää. Jaa. No. Aika legendaarinen peli. Okei, se sinne tulee katto vasta. Mä eppä tässä ilman sitä ammattista. Aika aito. Mutta nyt vaan tappaa. Out of order, ei jumaa. Kanapeli. Niin kanapeli. Kanapeli on paras. Logical services are free and confidential. No niin, oppa hiljaa. Jaa, no täällä haluaa. Mä ihan varma joku, jos sä ei katoo sitä hyppää. Kato pois. Helvetti. Mitä helvettiä? Ui saakeli. Olisiko tän? Ota. Mä menen tähän liikkeelle. Ai mitä helvettiä. Mitä? Sähän rapeistut. Persi raiskasit seinään. Miksi täällä on omia? Mä olisin ampun niitä. Joku vitu bunker heitti mua satana tynnyrille. Vittu. Kiitos tää oikeas murta peli. Don't stop, buddy. Don't stop. No ei niin. Tästä niinku näkee kaikkia tavaroita, mitä tässä on. Oho. Taisin paljon väärää nappua. No niin. Karampa. Jonkun koiran pääsi vapaaksi. Se on ollut tää ovesta ihan sitä. Hei, mihin mihin ovesta? Hei. Kanaatti, seiska. Jaha, sehän oli easy. Easy peasy. Freestop. No vittu, miksi on lukkoja takana? Jaa. Mitä? Helvettiä. Sä sanoit, että save me. No vaikea on kyllä vaikea, kun vittu kaikki... Nyt me lävettiin villien parkissa, no joo. Mitä tulee vielä uudestaan? No. Oppo! Joo. Kuolit sä? Joo. Red! Päästään juo. No. Mä en siis pomenna. Siis vittu! Koko paikkaa tulees. Red. Siitä hieno homma, kaveri. No en minä tiedä. Tästä mä olisin voinut tietää. No olisit nyt helvetti pitänyt tietää. Kai sä nyt vittu, jos sä lähdet
tehtäisiin heti granaatit sisällä, niin kai nyt vittu poika räjää. Mä hävittin tää peli nyt. Kui? Siis ei, me vaan rystytään tossa kylmänpielisesti läpi. Niinku näin. Ei pelota. Ja täällä oli niinku... Mä pääsin sinne. Mutta... Noni. Mä pääsin sitä läpi. Mä keräihin samaan. Tähän. Safer worlds for everyone. For centuries, people on Earth have waged war over two things vital to human existence. Kyllä, maailma on hieno paikka. Koko paikkaa tulee se vielä.